Joo, tervetuloa vaan kaikille. Tässä on tämä infotilaisuus tälle projekti- ja järjestelmätestauskurssille, tällainen yhdistelmäkurssi, joka saattaa tosiaan osalle tuntua vähän omituiselta, mikä tämä tämmöinen on, mutta tässä on muutaman vuoden aikana jouduttu vähän elää tällaisen poikkeustilanteen kanssa, eli mä oon koplannut alun perin 5 vuotta sitten jo yhteen tällaisen 2 kurssia, koska alun perin tässä oli tämän sijaan oli tällainen projektikurssi, joka oli 5 opintopistettä ja se juuri riitti tällaisten projektien läpivientiin. Mutta siinä vaiheessa, kun näitä sitten joku suunnittelupöytä joukkue kasasi, niin siinä vaiheessa jostain syystä projekti muutettiin 3 opintopisteeseen. Mä itse ehtinyt vaikuttaa siihen, niin mä totesin, että on helpompi yhdistää 2 erillistä opintojaksoa ja tehdä näistä tällainen yksi kokonaisuus. Tässä sitten vuosien varrella tehtiin tosiaan projekteja pelkästään ryhmien parissa ja nyt sanotaan viime keväänä ja sitä edeltävänä vaihe syksynä niin tuli sitten tosiaan tämä monimuotototeutukset meillekin JAMKkiin tähän IT-instituutin puolelle ja tämä johti siihen, että siinä täytyy lähteä pohtimaan sitä, että mitäs jos osa porukasta ei opiskelekaan päiväryhmän kanssa samaan aikaan. No tämä onko siellä, mä en hirveästi pysty kovempaan sitä, jollei se teilläkin, mä vähän nostan tuota, auttaako toi yhtään? Mä en osaa sanoa, mä tuolta vähän nostan vielä, katsotaanpa se auttaako yhtään. Kuitatkaa heti, jos se yhtään paranee. Joo, mä en voi sitä hirveästi nostaa, mä en tiedä miten se vaikuttaa muualle, mä en ole tarvinnut sitä säätää pahemmin, niin mä ajattelin, että se rupeaa särkeä jossain muualla. Eli tosiaan toi tilanne oli, että alun perin kun tehtiin pelkkiä projektiryhmiä, se oli selkeä, että kaikki toimi päiväryhmissä, mutta monimuotokoulutuksen myötä sitten tulee tämä aikatauluongelma, että kaikkien aikataulu ei välttämättä istu siihen, ja projektityöskentely on meillä niin kuin ollut aina sellaista, että tiimi toimii määrätyn ajan päivästä yhdessä. Ja viime keväänä sitten korona lopullisesti toi sen jo selkeästi sen tilanteen eteen, että meidän on pakko järjestää sellainen mahdollisuus, että opiskelija voi suorittaa opintoja yksilönä, vaikka onkin kyseessä projekti. No se ei sillä tavalla aivan mahdottomaksi mennyt, koska siinä viime kevään aikana sitten lähdin rakentamaan sellaista ajatusta, että mitäs jos meillä olisikin todellakin tällainen tapa, että voi suorittaa opintoja projektikoulutuksen niin kuin perusteet ainakin siinä muodossa, että yrityksiin hakeutuminen ja työtehtävien hakeminen esimerkiksi harjoittelumuodossa olisi vähän helpompaa, koska projektiosaamista tarvitaan usein ja jos sitä ei sitten tiiminä pysty hankkimaan, niin miten se sitten yksilönä ne saisi, niin mä rakensin tähän sitten tällaisen niin kuin vaihtoehtoreitin viime keväänä ja nyt tänä keväänä te olette nyt sen seuraavan toteutuksen edessä. Eli sama asia jatkuu, eli jos teidän joukossanne nyt on joitain henkilöitä, jotka ajattelee, että mä voisin kyllä tehdä projektia niin kuin ryhmässä, niin se tosiaan on mahdollista, mutta teidän täytyisi nyt sitten olla aktiivisia ja tarkastaa oma kalenteri, että pystyttekö olemaan päiväaikaan tiistaisin, torstaisin käytössä. Ja jos ette onnistu, niin sitten on tämä yksilösuoritus ainut tapa. Eli tuo projektiryhmät, päiväopiskelijat lähtee liikkeelle ja nyt torstaiksi meillä on sitten toimenpiteitä. Eli mä nyt tässä muistutan kaikkia kuulijoita siitä, että jos teillä on kiinnostus mennä sen päiväryhmän projektitiimin kanssa yhteen, niin silloin yksilöinä voi ilmoittautua. Ensi torstaina on meillä sellainen 10 alkaa sessio, missä me ruvetaan rakentamaan ryhmiä ja siitä on sitten ohjeistus jo tuossa aiemmassa videossa. Päivän infossa on siitä sitten enemmän. Mutta jos nyt sitten koette sen tilanteen helpommaksi, että yksilönä suoritatte nämä opinnot, niin, ja se on just jos on töitä tai vastaavia, joiden kanssa joutuu päivät sitten viettämään, niin se on ihan selkeä valinta, että sitten tehdään tämä yksilösuorituksena. Ei se tarkoita, että yksin suoritetaan, voi sitä keskustella aina ryhmissä ja pohtia sitä asiaa, mutta lähtökohta on se, että nämä harjoitustehtävät palautetaan omana tuotoksena ja sitten saa tenttiä silloin, kun eksami on auki, kunhan se vaan auki ja mihin se aikataulu sitten osuukin keväällä, niin kukin tekee sen omalla tahdillaan, kunhan vaan ensin määrätyt tehtävät on palautettu. Eli mitä mä tästä nyt lyhyesti kerron on se, että jos nyt tosiaan haluatte projektilaiseksi päiväryhmän kanssa yhteen, niin torstai-aamua kannattaa seurata
Teams-kanavan tai TTOS 0800, 0900, niin sen kanavan tiedotuksia kannattaa seurata. Eksamitentti on ainut muoto tässä tilanteessa. Yksilöiden kohdalla joissain tilanteissa tehdään poikkeuksia, mutta teitä on tällä hetkellä noin 250, niin mä en rupea kovin monenlaisia yhdistelmiä yksittäisten henkilöiden kohdalla tekemään, niin se eksami on tällä hetkellä se, ja te ette ole silloin näitä ainoita projektilaisia tässä. Eli jos parhaimmillaan mennään, niin mulla on yksilöprojekteja melkein lähemmäs 200 tänä keväänä käynnissä, niin se määrä on aika massiivinen. Näin isoa lähtöä ei ollut ennemmin. Ja tämän takia muistutan sitä, että mä en välttämättä reagoi kaikkiin komentoihin kovin nopeasti, jos tulee joku hässäkkä. Jos asiat etenee niin kuin mä toivon, niin me pystytään kyllä toimimaan. Ja tuo exam-tilanne on sitten sellainen, että jos examiin ei pääse, niin se voi suorittaa myös eri paikkakunnilla. Eli examissa on tällainen mahdollisuus tenttiä ulkopaikkakuntalaisena menemällä ajoissa ilmoittautuu, niin voi hakea sen tenttimismahdollisuuden paikallisessa yliopistossa tai sitten ammattikorkeakoulussa, mutta palataan siihen sitten tarkemmin, kun nähdään, että kenelle se on mahdollista, kenelle se ei ole. Mutta se tosiaan mahdollistaa kyllä sen, että suorituksen tekeminen etänä onnistuu. Mutta se toimii esimerkiksi Turun ja Tampereen suunnassa, ainakin näkyy olevan mahdollista, ja me testattiin sitä viime syksynä, ja se onnistui kyllä. Mutta siinä on sitten omat järjestelynsä, mutta palataan siihen sitten lähempänä, kun ollaan siinä vaiheessa tenttimahdollisuuksia, tehdään sitten jotain linjauksia, kun nähdään paremmin, miten paljon väkeä on mukana. Eli tässä opintojaksossa tavoitteena on se, että te oppisitte perusteet projektin pyörittämisestä, miten projektiympäristö pystytetään, millaisia asioita siihen projektin pyörittämiseen liittyy. Jos olet jo töissä alan tehtävissä, niin tämä kurssi ehkä ei silloin tuo mitään uutta ja voi olla parempi, että jos sattuu olla se tilanne, että olet ihan oikeasti teet päivätyöksi ohjelmistoprojektiin kanssa töitä, niin opintopäiväkirja voi olla se paras tapa siinä vaiheessa palauttaa ja saada suoritusmerkintä. Mutta siinä on määrättyjä edellytyksiä sitten, että miten se opintopäiväkirja kirjoitetaan. Siinä on määrätty sapluuna ja siitä sitten tarkemmin, jos siitä tulee tarvetta, mutta niille, joilla on selkeästi jo tosiaan tällainen mahdollisuus tehdä alan töitä ja olla sitten niin kuin mukana vaikka projekteissa, niin silloin tämän kurssin sisältö ehkä ei teille niin tärkeä ole, mutta niin sitten jos ette esimerkiksi testauspuolen töitä ole tehneet, niin silloin mä tosiaan muistutan, että tässä on 2 osa-aluetta, projekti ja siihen liittyvä testaus. Ja siinä mielessä on tärkeää, että jos olette tehneet projektissa töitä vaikka testauspuolella, niin silloin teillä on aika vahva mahdollisuus saada tästä hyvinkin nopeasti suoritusmerkintä, jos vain muuten näytöt riittää. Sitten jos tosiaan kokee, että kurssisisältö ei tuo mitään uutta omaan osaamiseensa ja olettaa, että on jo osaaminen olemassa, niin sitten järjestetään se ahotointi ja katsotaan, jos saadaan suoritus sen kautta. Mutta teille, joilla sitten tämä homma on niin kuin uutta, niin kehotan tosiaan lähtemään sitä liikkeelle, että ensin aloitatte projektitoiminnan perusteisiin perustuvan materiaalin läpikäynti ja siihen nämä muutamat harjoitustehtävät. Sen jälkeen myös järjestelmätestauksen harjoitustehtävät ja siihen liittyvät sitten materiaalit läpikäyden, niin sitten kun ne on palautettu, niin mä annan sitten eksamiin koeluvan. Tai sitten, jos joudutaan järjestämään joku poikkeustapaus, niin sitten tehdään se niin toisen, mutta siinä sitten joudutaan koplaamaan varmaan useampi yhteen, ettei sitten niin kuin yksilösuorituksia pysty sillä tavalla esimerkiksi tentin kanssa voi tehdä, mutta muuten se on silloin aikataulullisesti mahdollista. Teidän aikataulu kevään aikana on periaatteessa sama kuin mikä on tuolla normaali päiväryhmän projektiryhmillä, eli aloitetaan nyt ja lopetetaan viimeistään 29.4. tällä aikaikkunalla. Exam-kokeessa on 2 yritysmahdollisuutta, jos ensin feilaa, niin saa kokeilla vielä, tai itse asiassa 3. Eli 2 kertaa saa käydä uusimassa vielä, jos menee mönkään. Se on vain teidän itse tehtävä valinta sitten, milloin te uusitte. Minua kiinnostaa vain se, että te saatte sen läpi. Ja sitten jos se
ei näytä menevän läpi, niin mä merkkaan sinne hylsyyn ja teidän pitää varata uusi aika. Ja 29.4. on se viimeinen deadline, sen jälkeen ei enää mitään palautuksia oteta vastaan. Kaikki harjoitustehtävät ja niiden saaminen maaliin on ihan teidän oma aikataulu periaatteessa. Deadlineit tulee siten, että mitä nopeammin te saatte ne kasaan, sitä nopeammin saatte sen exam-luvan. Siellä on Moodle palautuslaatikkona. Moodle on avattu, mutta se, että tarvitsetteko sitä Moodlea nyt tänään, kaikki kurssimateriaali on julkista. Moodle on tässä kurssissa käytännössä vain palautuslaatikkoja varten. Eli tämä, mitä tässä ympärillä nyt sitten tai ruudulla näkyy, niin käytännössä on tämän kurssin kaikki tarpeellinen tieto, mitä tässä vaiheessa tarvitsee tietää. Tämän kautta päästään niihin kaikkiin muihinkin materiaaleihin. Moodle tosiaan ei sillä tavalla ole ensimmäinen hätä, että jos on miettinyt, että missä se Moodle-tila on, niin se on tulossa tuolla, tai se on jo siellä itse asiassa, ja mä just mietin, että missä mulla se linkki nyt oli, mutta siinä vaiheessa, kun sitä ruvetaan avaamaan, niin mä varmaan siitä tiedotan lisää, että jos ei se nyt aukee, ettekä löydä sitä esimerkiksi Moodlesta nyt juuri, niin on tästä tarkastaa, mutta se ei ole nyt tänään, ei ole niin kuin hätä sen kanssa. Kaikki niin palautukset tulee kuitenkin sinne, niin mä saan kirjattua ne yhteen paikkaan ja sen jälkeen se merkit on helpompi seurata sitten, että kenenkä tehtävänanto tai tehtävän palautus on jäänyt esimerkiksi tekemättä, tai sitten jos jää osasuoritus, niin voidaan sitten myöhemmin palata helpommin siihen. Tässä tilanteessa mä näytän nyt vaikka sitä, että miten tämä etenee. Eli teidän kohdallanne kaikki työ keskittyy tällaisen harjoitustehtävien palauttamiseen. Eli palautettavat harjoitustehtävät on teidän se oppimispolun niin kuin ydin, eli Moodle, niin kuin tuossa äsken sanoin, että sieltä löytyykin muuten tuossa Moodle-tila, ja sitten avaimen mä ajaan heti, kun koette sen hyödylliseksi. Ja tässä on tällainen yhteinen lista, mitä harjoitustehtäviä palautetaan. Ja nyt kun te olette tekemässä yksilösuoritusta, ilmeisesti mahdollisimman moni, niin te seuraatte tätä listaa yksilösuoritus. Siihen liittyy CT1, 2, PT1, PT7, sitten vaihtoehtona toi PT4. Eli nämä on vaihtoehtoisia. Tässä suositellaan tuota PT4 Robot Frameworkin perehtymistä ja sen käyttöönottoa, niin se on tuolla yksi harjoitustehtävä, jonka mä nostan. Se on sellainen, että joka haluaa alalle päästä ja haluaa jotakin oppia sellaista, mistä voisi olla hyötyä oven avaamisen, tuo Robot Frameworkin perusteisiin perehtyminen. Se, mitä näissä sitten tapahtuu, on jokaisen kohdalla sitten henkilökohtainen polku. Eli jos mennään CT1-harkkaan, tämä on ehkä se työläin monelle, mutta se on siellä ihan tarkoituksella. Eli tehdään essee-vastaus, tällainen pitkä dokumentti, missä koostetaan määrätyt asiat, käydään läpi tällaiset käsitteet ja käytte sen ihan kirjoittaa auki tällaisiksi dokumentiksi 10-15 sivuinen palautus, jossa te perehdytte aiheeseen, mitä on ohjelmistoprojektitoiminta. Ja nyt tämän kevään aikana mä oon tuonut tähän mukaan sellaisen elementin, että te voitte käyttää materiaalina ykkösvuosikurssille avattua aivan upouutta projektitoiminta- ja käytänteet-kurssia, jonka sisältä löytyy käytännössä tämä projektihallinnan materiaali, ja sen avulla pääsee sitten niin vähän jäsennettympään kokonaisuuteen kuin aiempina vuosina. Eli tässä on tapahtunut OPSissa aika iso muutos. Ja nyt teille, jotka seuraatte vanhempaa OPSia, niin tämä on tärkeää huomata, että tässä viitataan jo uuden ykkösvuosikurssin OPSiin, koska siellä on tällainen kurssi, jonka tarkoitus on olla pitkässä ajassa niin kuin käytettävissä moneen kertaan. Eli tähän voisi palata myös kolmosvuosikurssilla yhtä hyvin. Niin sen takia mä nyt viittaan kaiken tämän toiminnan myös, että niin me käytetään sitä ykkösten materiaalia osittain jo tässä. Mutta kaikki muu materiaali on täysin teidän itse tehtävä sen kanssa töitä ja lähdettävä hakemaan se tieto. Mä muistutan, tässä ei ole olemassa nyt tapaa, että sitä vaan lueskellaan joku artikkeli ja kirjoitetaan siitä, vaan teidän tehtävä on aktiivisesti kaivaa se tieto. Ja mä sitten vähän lisään sitä tietoa, millä tavalla sitten sitä työstetään. Niin tässä on kuitenkin niin toimeksianto, mitä lähdetään kaivamaan ja mistä pitää tehdä selvitystä.
Ja tämä on teidän eräällä tavalla koemateriaali. Te itsellenne kirjoitatte käytännössä ja ymmärrätte, mistä on kyse, ja kun te olette sen kirjoittanut auki, niin sen jälkeen mä luulen, että voitte osallistua kokeeseen, mutta siinä on vähän muitakin tehtäviä tässä osiossa. Mutta esimerkiksi tämä CT1 on tosiaan tällainen selvitystyö. CT2 on sitten tällainen niin GitLab-palvelun varaan toteutetun OPF-kehikon todennus, eli käytännössä teille on jo tuttu aiemmilta vuosilta tai viime vuodelta toi suunnittelu-testauskurssi, jossa moni on hikoillut sen kanssa, niin nyt te pääsette ihan saman asian kanssa, mutta vähän uudemman version kanssa ottelemaan. Ja teille pystytetään jokaiselle henkilökohtaisesti tällainen oma harjoitusrata, ja te sen sisään teette kaikki harjoitustehtävät ja käytätte sitä projektia kaikkien tehtävänantojen käytännössä palauttamiseen. Mutta tässä on nyt taas kytkös siihen ykkösvuosikurssiin, eli ykkösvuosikurssilla on menossa samankaltainen tilanne kuin teillä nyt. Ja mä en haluaisi teitä sekoittaa sen enempää, mutta mä nyt viittaan siihen, että kun OPSI-muutos tulee, niin siinä on taas se siltausjuttu, että mä oon siirtämässä painopisteitä niin, että projektikurssitus alkaa jo ykkösellä. Ja se on siinä mielessä, teillä on nyt niin kuin mahdollisuus katsoa, mitä tuo ykkösvuosikurssi tekee, mutta tämä sama kurssi sisältää jo sellaisia harjoitustehtäviä, jotka on itse asiassa tässä nyt niin kuin käsitellään. Ja mä oon tuonut tähän tällaisen ajatuksen, että jokainen yksilö tekee kuvitteellisessa projektiympäristössä yrityksen sisällä töitä ja tekee sellaisen määrätyn toimeksiannon mukaisesti. Ja nämä kaikki ohjeistukset viittaa helposti just tähän TTC 2070, älkää yhtään hätäilkö, jos näyttää siltä, että miksi ihmeessä se narsu sekoittaa tähän koko ajan jotakin muita kursseja. Nämä on sitä varten, että nämä sisältää sellaisia asioita, jotka teillä pitäisi olla niin kuin vain tietona, ja te sitten sovellatte niitä siinä omassa. Niitä harjoitustehtäviä 2070 puolella, te ette niitä tee, vaan sieltä otetaan vaan se dokumentaatio ja lueskellaan sitä tarvittaessa. Tässä on tällainen ajatus, että te jokainen yksilösuorittaja menette töihin kuvitteelliseen Codekerup-yritykseen. Codekerupista on tuossa hieman tarinaa, ja teillä on tällainen virtuaalinen tiimi, jota te voitte sitten niin käskyttää. Nämä on henkilöitä, joilla ei ole niin kuin, nämä on vain sähköinen ilmentymä GitLabissa, ei mitään muuta. Ja mulla on tavoitteena tässä tulevaisuutta kohden viedä sitten mahdollisesti automatisointia lisää näihin hahmoihin, mutta nyt me mennään sellaisella versiolla, että te voitte käyttää jotain henkilön käyttäjätunnusta omissa harkkatehtävissä, vaan todentamaan, että pystyin osoittamaan jonkun työtehtävän jollekin henkilölle, niin siinä harjoitustehtävissä sitten huomaatte, että niitä tarvitaan. Teidän tehtävänne on tällainen conduit-toimeksianto. Vahingossa ei näköjään aukea, mutta se löytyy tuolta. Otan sen tuosta noin tuossa. Tämä toimeksianto on tällainen niin projekti, missä on määrätyt asiat, tietoa kerätty jo valmiiksi. Teidän tehtävä on suodattaa ja muokata tästä itsellenne projekti. Ottaa tästä näitä käsitteitä ja viedä ne siihen projektiympäristöön ja kirjata ne sinne osaksi sitä omaa toimintaympäristöä. Eli tässä vaiheessa tällä nopeudella ette pysty tätä imuroimaan, mistä on kyse, vaan idea on se, että me pystytään teille se projektiympäristö ja sen jälkeen tuo toimeksiannon pohjalta teette parhaaksi näkemään ne asiat. Ja kun se on tehty, niin te palautatte sen ja mä tarkastan, että se projektikehikko sisältää sellaiset asiat, mitä mä oon edellyttänyt teiltä. Tehtävässä löytyy sitten, niin kuin mitä pitäisi löytää. Tuosta löytyy lista, mitä asioita pitää sinne tehdä. Sitten siellä on muutamia muita harjoitustehtäviä. PT1, tämä liittyy jo testauspuolelle. Testausasioita, miten tehdään testitapauksia, miten niitä hallinnoidaan testaushallinnan työkalulla. TestLink on meillä tässä esimerkkityökalu, vanha sellainen työkalu, toimii kuitenkin tässä käytössä ihan riittävän hyvin. Sitten on tällainen tosiaan tämä Robot Frameworkin käyttöön liittyvä harjoitus. Opetellaan Robot Frameworkin perusteet ja tehdään sillä jotain. Ja sitten tässä on Maaret
Pyhäjärven materiaali, itse asiassa toi menee väärään paikkaan, me tämä toki korjata. Maare testaa tuollaista esimerkkinä, että miten tuollaisen niin Condite-palvelun testaus sujuu ammattilaiselta. Ja se on sellaista materiaalia, mikä johdattaa teidät siihen, että millä tavalla ammattilaiset tekee ohjelmistotestausta. Ja kuten mä äsken sanoin, niin tosiaan tämä kurssi on integrointi. Eli tässä on projektitoiminnan perusteet ja millä tavalla ohjelmistoprojekti kulkee läpi alusta loppuun ja miten siihen liittyy vahvasti laadunvarmistus. Se on ehkä tämän niin kuin kokonaisuuden se teema. Ja tämä on nyt viimeinen kerta, kun tätä pidetään. Tämä on 5 vuotta nyt pyörinyt ja joka vuosi tämä on sinänsä tuottanut sen tulokset, että yleensä opiskelijat on pitänyt tätä hyödyllisenä, erittäin hyödyllisenä kurssina oman opintopolkun varrella. Ja saattaa olla, tuntuu tässä, että onpas tässä tavaraa järkyttävästi. Tässä on tavaraa, mutta joka vuosi siitä on selvitty. Mutta se, että niin, jos jättää harjoitustehtävät tekemättä ja venyttää ne kovin myöhälle, niin silloin ei välttämättä tule tuloksia. Eli mä kehotan aika nopeasti lähteen työstämään. Tärkein teillä on tuo CT1, eli sen tekstin tuottaminen ja lähtee sitä rakentamaan. Ja jokainen, joka täällä on niin kuin opiskelemassa, ymmärtää sen, että niin insinöörityö tulee jossain vaiheessa eteen, niin tuollaisen selvityksen kirjoittaminen vaan nyt on tässä. Mä oon nostanut sen ihan tuohon tarkoituksella. Se on jopa kiusallinen, mutta se on sitä varten, että jos te ette menette projektiin, niin siellä voi joutua kirjoittamaan myös dokumentaatiota aika rankalla kädellä. Ja sen takia tarkoitus on, että yksilöt ei pääse se vähemmällä, vaan teillä on sitten omalla tavallaan samanlainen vastuu sitten oppia asioita. Asioita, mitä tässä nyt sitten opiskellaan, on se, että millä tavalla projekti pystytetään, miten se projekti aikataulutetaan, miten siihen saadaan tehtävät jaettua ja millaisia ne on ne tehtävät, miten erilaiset vaiheet suurin piirtein menee läpi, millaisia vastuuta, millaisia rooleja on, millä tavoin ohjelmistotestaus liittyy tähän koko ketjuun. Käydään läpi tämän tällaisena harjoitelmana ja niillä, jolla on yhtään kokemusta alasta, niin saattaa olla mystisiä elementtejä ja olettaa ehkä, että jos ohjelmointi on sitä ainut asia, mitä kiinnostaa, niin tässä erityisen paljon tulee esiin se, että ohjelmoinnin sijaan toi projektitoiminta sisältää aika paljon sitä dokumenttien kanssa pelaamista ja painimista, joka pitää joka tapauksessa osata, jos aikoo alaa hommia. Ja jos hakee töihin, niin tämän opitun kokonaisuuden kautta, niin mä uskon, että monella teistä on paljon parempi valmius vastata esimerkiksi työhaastattelussa kysymyksiin, kuin se, että istutte vain koodaamassa ja että sinänsä käytä aikaa tähän ketjun miettimiseen. Tässä tulee aika paljon asioita, mutta ne on niitä asioita, mitkä teidän täytyy hallita. Tämä on käytännössä 3-vuotinen opintokokonaisuus, mitä meillä on, niin 3. vuosi on jo niin syventävää, että siinä mielessä mä toivon, että mahdollisimman moni ymmärtää, että tämän 2. vuoden projektin merkitys on itse asiassa teille erittäin tärkeä, koska ensi syksynä sitten lähdetään 3. vuoden kohdalla tosiaan siihen yritysprojekteihin ja siellä tämä osaaminen sitten kanavoidaan uudestaan osaksi projektitiimiä. Ja ne, joilla tosiaan on siinä vaiheessa, niin että ei ole mitään kokemusta projektitoiminnasta, niin sitten jos me löydään 3. kanssa henkilöitä nippuun, joilla on tämä 2. vuoden kurssi esimerkiksi takana, niin se usein sitten näkyy siinä, että sen on vaikea tarttua siihen projektiin, ei ymmärrä oikein, miten siinä tehdään, niin tämän 2. setin tehtävä on käytännössä avata teille se perusta, että te voitte toimia sitten tarvittaessa yhdessä. Ja mä toivon, että ne, joilla on yhtään epäilys on, että pitäisikö sittenkin mennä siihen päiväprojektiin ja tehdä se, niin ehdottomasti kannattaa, mutta varatkaa se torstai työpäiväksi, jos on mitenkään on mahdollista. Mutta jos siihen ei pysty niin kuin sitoutumaan, niin se on hankala, koska mä toivon, että tiimit keskustelee torstaipäivän aikana aktiivisesti toisten kanssa, sopii tehtäviä tai työstää sitä projektia. Tiistaipäivän iltapäivä on varattu suunnitteluun, eli suunnitellaan sen projektin tapahtumat, tehdään asioita ennakkoon, sovitaan jotain ja torstaipäivä on varattu tekemiseen, mutta tässä teillä on vapaa sitten, kun teette tätä yksilöön sinänsä, kunhan palautatte tehtäviä, niin se riittää minulle.
Mä oon tehnyt nyt sellaisen linjauksen siinä, että mä pitäisin tässä joka tiistai-ilta alkaen vaikka 4:30 6 tällaisen ohjaussession, jossa niin tähän voi osallistua kaikki, jotka haluaa apua niihin harjoitustehtäviin. Eli tämä olisi sellainen vapaamuotoinen keskustelutilaisuus joka viikko niin kauan kuin sille tarvetta nähdään. Siinä vaiheessa, jos väkeä yksinkertaisesti on kovin vähän, niin mä sitten pistän sen odottelemaan ja sitten palataan asiaan, kun tulee tarve, mutta lähtökohta olisi, että mä tässä alussa ainakin toimisin täällä tällaisessa niin kuin keskustelumoodissa, vaikka nythän ei keskustella sitä vähäisintäkään määrää, mutta siinä vaiheessa, kun päästään sitten tehtävissä eteenpäin ja huomaatte, että joku asia ei ratkee eikä ymmärrä, niin mä oon täällä sitä varten joka viikko tiistai kello 4:30 esimerkiksi. Ja silloin tulette Zoom-kanavalle ja heitätte kysymyksen pöytään. Tuleeko mitään mieleen? No tässä nyt yhden asian mä tajusin, että mikä mun pitää muistaa. Mulla oli tällainen tarkoitus kokeilla tässä teidänkin kanssa. Mä teen tähän tällaisen flingataulun. Odotas hetki, käytetäänpä samaa. Mulla on päiväryhmän kanssa. Mä tein tällaisen niin taulu. Mä jaan sen teille tää linkin. Elikkä mä en ole tätä nyt teille vielä mainostanut enempää, mutta nyt te olette sinne kaikki sopivasti kanavalla 21 henkeä. Tuossa on tällainen flingataulu. Ja tässä niin taulussa, koittakaapa tulla siihen taululle nyt jotkut siitä, jotka on aktiivisia, niin kokeilkaa tulla tuohon. Tämä on hyvin yksinkertainen käyttää. Mutta jos teillä olisi kysymys, joka haluaisitte saada vastauksen jossain vaiheessa, niin tällä tavalla keltaisella lapulla, squarella, kirjoitetaan tuohon, mikä on lumilauta. Niin voi laittaa siellä lappusia tänne, jättää sen tuohon boardille, ja mä vastaisin sitten siihen esimerkiksi, mä huomaan, että sillä on kysymys, se on, että mieti. Mä vastaisin siihen, että mietipä sitä, joka on maailman tylsin vastaus. Mutta tosiaan että niin laitetaan sinne niin kysymys ja mä sitten vastaan jossain yhteydessä ja paan sen vaikka tähän kiinni. Ja jos teillä on jotain sellaisia asioita, että nyt en saakeli käsitä ja tekisi mieli saada vähän lisätietoa tai tarvittaessa jollain tasolla niin valaistusta, niin mä sitten jossain taas ohjaustilanteessa voin siihen sitten ottaa ja keskustella sitä, puhua sitä asiasta sen verran, että saadaan se selvitetty. Eli tämän taulun tarkoitus on olla koko tälle opintojaksolle yhteen, eli tänne voi heittää mikä, voitte siellä haistatellakin tai kertoa, että mikä on huonosti, mutta ehkä se nyt ei ole se tavoite. Mutta jos on joku asia, että yön pimeällä hetkellä yhtäkkiä muistat, että hitto kun tuosta jäljestä kysyä, ja eikä Teamsia jaksa käyttää, mutta tuonne Flingaan jaksas edes jotenkin oksentaa sen kysymyksen, niin se olisi jo hyvä saavutus, koska sitten me pystyttäisiin siihen vähän tarttumaan. Mä haluaisin saada niin kuin vähän tietoa siitä, että jos teillä on jotakin haasteita, niin mä pystyn vähän korjailemaan. Kyllä tästä selviää hyvin. Eli ne harkkatehtävät on nyt sitä varten, että ne johdattaa teidät määrättyihin aihealueisiin ja sitten te joudutte tekemään sen kautta sitten niin kuin selvitystyötä. Ja mä oon täällä sitten viikoittain niin kuin teidän tukena auttamassa selventämässä jotain asioita. Mulla on tapana tehdä videoita, mä teen näitä nopeita ohjauksia sen videoiden avulla ja se saattaa joitain ottaa kyrsiä ihan satasella, koska niitä on ihan jatkuvasti. Ongelma on juuri se, että jos mä teen tekstiohjeistuksen, niin siitä tulee 15 kysymystä perään. Jos mä näytän videolla jonkun asian, miten mä sen teen, niin mä yritän pitää sen jonkunlaisen tahdin niin kuin aika laiskaan, koska osa porukasta haluaa rauhassa tehdä siirtoja. Ja sitten jos teille se tuntuu, että siinä on todella laiska tahti, niin lyökääpä sen nopeutus päälle ja hyppikää tarvittaessa, mutta
mä oon todennut, että se videon niin kun avulla mä pystyn paremmin näyttämään sen, mitä mä yritän esittää, koska tekstimuodossa mun ilmaisukyky ainakaan ei ole kovin häävi, jos ei se nyt tässä videossakaan välttämättä. Mutta ehkä helpompi mun on näyttää ja todentaa, esittää asioita, kuin se, että mä jätän ne sitten kokonaan kertomatta. Tai sitten jossain chattikeskustelussa keskustelen sen ohimennen siinä ja sitten kukaan muu sitä ei kuule mitään. Mutta tässä tilanteessa niin tämä flingataulu on mun tämän kevään tällainen kokeilu, että voitaisiko me käyttää sitä flingaa tuossa taustalla tuollaisena apulautana, jossa niin kuin jätetään nuo kysymykset vähän niin kuin sinne muhimaan ja voidaan palata niihin tarvittaessa. Ja sitten se Teams-kanava on siitä ketku, että kun sinne joku kirjoittaa viestiä, joku threadin, niin se helposti jää se ja unohtuu sinne viestivirtaan. Ja sitä ei sitten muistakaan enää, että siellähän sitä käsiteltiin. Tämä on nyt vain tällainen lisäkokeilu, ja mä toivon, että tämän avulla päästäisiin vähän eteenpäin. Kysymyksiä saa esittää ihan ääneenkin, eli pistäkää vain puhua, jos tulee jotakin asioita. Mä nyt tässä mielessä haluan vähän saada vastetta, että ollaanko me kartalla vielä kaikki. Mene nyt tuohon koealueeseen. Eli jos ei nyt erityisiä kysymyksiä, niin tosiaan ne harjoitustehtävät, kun olette palauttaneet ja työntäneet tarvittavat tulokset Moodleen, ja mä hyväksyn ne, kun mä näen, että ne on sillä tasolla. Jos siellä on jotain puutteita, niin sitten keskustellaan ja korjaillaan sitten vaikka siinä ohjauksen yhteydessä tarvittaisiin niitä jotakin. Et jos siellä jotain ihan selvästi on mennyt täysin niin kuin jotenkin, että ei ole ymmärretty, mitä mä ajan takaa, niin tehdään sitä korjausta yhdessä, kunhan te saatte sen niin kuin itse sen kasaan, sen sisällön niin, että mä näen, että nyt teillä on niin kuin tiedot olemassa ja miksi te olette sitä tehnyt ja ymmärrätte sen, niin se melko varmasti se harkatehtävä saadaan siinä vaiheessa eteenpäin. Ja sitten mä annan sen koeluvan. Te voitte katsoa koska hyvänsä, mitä kokeeseen kuuluu. Eli teidän kohdalla, nyt kun teette yksilönä hommia, niin tämä TTOS 0800, tämä opintojakson koealue, on teille se CT1 plus CT2 harkka. Eli niin hyvin kuin te sen CT1 kirjoitatte itsellenne ja otatte selvää ja teette sen CT2 tehtävän annon mukaisesti, niin siitä mä periaatteessa mun kysymykset käsittelee sitä. Se on sinänsä tällainen, että tämä on teille niin kuin itsellenne tiedoksi, että te teette itsellenne tässä tätä niin kuin materiaalia. Että jos vielä on kysymys vaikka, että mikä on niin mitä on ketterä kehitys, mitä se tarkoittaa, niin sillä esseen vastauksella tehän joudutte kirjoittaa sen ihan auki ja ymmärtää niin kuin itsekin, että mikä se nyt sitten on se ketterä kehitys. Ja jos ette sitä ole niin kuin millään tavalla pohtinut, mitä se niin kuin on, niin nyt se on se aika pohtia, koska tenttikysymyksen saattaa olla esimerkiksi tällainen, että miten ketterään kehitykseen liittyy seuraavat asiat. Ja ne asiat on siinä harjoitustehtävässä tai siinä esseessä käsitelty. Jos niitä ei vain ole itse edes yhtään joutunut niin kuin penkomaan, niin tässä on vähän sellainen, mulla on tällainen strategia tässä, että te itse itsellenne teette materiaalin ja se on se teidän tietotaso sitten, kun te menette tenttiin. Jos te jätätte sen kovin ympäripyöreäksi tai copypastetatte, niin sehän kostautuu välittömästi. Se voi olla kettumainen systeemi, mutta se toisaalta on myös se reilu, että jos sä teet itsellesi hyvät muistiinpanot, niin sinähän niistä hyödyt. Katsotaan, miten käy. Viime keväänä oli 6-7 suoritusta ja nyt syksyn aikana saman verran ja yleensä väki oli ihan tyytyväinen. Että mä nyt luotan siihen, että se itse tehty koemateriaali on siinä mielessä ihan mielenkiintoinen tapa ajatella asiaa. Mutta se on se, että ne kysymykset, mihin te vastaatte, niin teidän pitää itsellenne tehdä selkonista. Sitten toi järjestelmätestauksen TTOS 0900, sen koealue on sitten tässä. Eli tässä on kysymyksiä. Ja mä toivon, että nämä kaikki kysymykset te käytte läpi ja teitte taas itsellenne selkoa siitä, että mitäs nämä oikeasti on. Mitä nämä tarkoittaa, nämä käsitteet. Jos ette saa materiaaleista selvyyttä, mitä ne tarkoittaa, niin kysykää minulta. Minä olen sitä varten täällä teitä auttamassa. Mun tehtävä on saada teidät ohjelmistoalan niin asiantuntijatasolle pikkuhiljaa siirtymään. Eli
pohjat tehdään nyt, ja teidän tehtävä on tässä vaiheessa nyt lähteä tonkimaan erittäin kettumaista aluetta, mutta samaan aikaan erittäin mielenkiintoista. Mä itse olen ollut ohjelmistopuolen testaushommissa sanotaan 9 vuotta. Ja mä sanoin, että mä oon kerännyt tähän sellaisia kysymyksiä, jotka mun mielestä on juuri niitä, millä pärjää. Eli tämä tulee ihan teollisuuden kokemuksen kautta, ja mä niin kuin toivon, että ymmärrätte sen, että en mä turhaan niitä sinne niin ole laittanut. Eli tämä ei ole mikään sellainen, että opettaja keksii hatusta jotain kysymyksiä. Nämä on ihan, näillä on joku relevantti syy, miksi ne täällä on. Ja mä niin kuin itsekin suhtaudun niihin kriittisesti, että mä voin vaihtaa tarvittaessa sisältöä vähän, kun mä tajuan, että jollain on merkitystä. Voin sanoa vuosien varrella, että mä oon itsekin oppinut monen asian merkityksen vasta jälkeenpäin, ja sitten mä toivon, että nyt ne, jotka tässä vaiheessa nyt opiskelee ensimmäistä kertaa, niin mä toisin teille jotain sellaisia asioita jo heti eteen, millä esimerkiksi on merkitystä. Mä otan esimerkkinä tuollaisen käsitteen tuolta, kun tuollainen testiorakkeli, test oracle. Se oli mulle sellainen käsite, joka sanotaan 10 vuotta sitten oli täysin absurdi. Mä en käsittänyt, mikä se on. Ja mikä ihme on testiorakkeli, ja siellä oli kauhea selvitys siitä, että se on joku tällainen matemaattinen laskentakaava, josta tulee joku tulos ulos. Ja mä niin kuin ihmettelin aina sitä, että mikä tämä juttu on, mutta sitten yhtenä päivänä mä tajusin sen. Testiorakkeli voi olla henkilö tai algoritmi tai ohjelmanpätkä, jolla voi tarkistaa, mikä on oikea tulos. Miettikää, että mikä on oikea tulos jostakin niin laskentakaavasta tai jostakin, niin sanotaan, jos pitäisi joku geeni tunnistaa esimerkiksi, niin mikä on se oikea tulos, milloin se on tunnistettu oikein, niin jos on jotakin massaa, mistä pitää etsiä jotain, että mitä siinä on, paljonko siinä on jotakin ainetta mukana, ja se pitäisi laskea jollain algoritmilla tai tietokoneohjelman välittäjällä, niin sulla pitää olla joku tapa, jolla sä varmistat, että se laskee sen oikein. Miten sä sellaisen teet? Se onkin muuten kysymys, mutta sanotaan se, että sulla on joku, josta sä voit varmentaa, että mikä on oikea tulos, että mä voisin niin kuin varmistaa, että mun testi on oikein tai väärin. Niin tämä testiorakkelin tehtävä oli mulle sellainen täysin niin kuin outo ensin, ja sitten jälkeenpäin mä tajusin, että niin, se on sellainen kävelevä henkilö, jolta mä voin aina kysyä esimerkiksi, että mitä sinun mielestäsi on, kun asia menee oikein, niin miten se on silloin se vastaus oltava. Eli siltä voisi kysyä, että mikä on juuri se oikea tapa jonkun asian tuloksena, että mikä on se oikea tulos, niin tällaisen asioiden kanssa puljaa ollut täysin hullua hommaa, mutta sen ymmärtäminen, että jossain on oltava joku, jolta voi tarkastaa, koska testaaja itse ei voi aina välttämättä ymmärtää sitä, mitä hän testaa, ja hän melkein kysyy, että mikä tässä on oikea vastaus. Silloin me tarvitaan tämä orakkeli. Joku kertoo sen, se orakkeli on vähän niin kuin joku humoristinen sana, että mennään kysymään orakkelilta. Se voi olla ihan henkilö, joka on teknisesti erittäin lahjakas ja tietää sen toteutuksen tarkalleen ja pystyy siihen vastaamaan. Eli ei se sillä tavalla mitenkään outo, mutta tuo käsite on juuri tuolla sitä varten, että toi on niitä harvoja näissä, joiden kanssa minä itse olen joutunut taistelemaan kauan, että mitä tässä tarkoitetaan, mitä sen merkitys on. Mutta se on pantu tuonne ihan tarkoituksen teille, että te oppisitte sen nyt, ettekä sitten 15 vuotta sen jälkeen, koska tämä on ihan oleellinen sitten, kun mennään jonnekin, missä kukaan ei tiedä mikä on oikea vastaus, niin jostain se pitää löytää se henkilö. Se oli pitkä selitys siihen, mutta nämä määrityt käsitteet on täällä ihan jonkun takia, ja ne on sinne tuotu ehkä kokemuksen tai jonkun muun kautta. Ja jos se tuntuu kovin kaukaisilta, niin kysykää vaan ja yritetään löytää se yhdessä se ymmärrys siitä. Kysykää joka tapauksessa nyt, ja mä katson flingatauluun välillä, onko täällä mitään, ei ole näköjänsä. Miltä tämä näyttää? Kommentteja. Mikki vaan auki. Kaikki katsomalta se näyttää aika työläältä. Nyt me kuuluu hiljaa, jotenkin katoa, mä kuulen jotain, mutta huonosti. Haloo, kuuluuko nyt paremmin? Vähän heikosti kuuluu. Okei, ihan vaan kommenttina, Nyt että... kuuluu paremmin. Joo, kommenttina vaan, että työläältähän tuo vaikuttaa, mutta ei, siinähän on vaan lusikka kauniiseen käteen. Joo, se on 7 opintopistettä. Tämä on iso paketti. Mutta sanotaan, että niin toi projekti
mallisena tehdyn kurssin, oletus on, että 100 tuntia per nuppi menee siihen projektin tekemiseen, ihan niin kuin tekemistä. Tämä pitäisi vastata sitä yhden tai niin kuin yksilönäkin saman verran, että ei tule sellainen tilanne, että yksilö tekee vain yhtäkkiä sen ja sitten niin projektiryhmät hikoilee koko kevään. Eli mä yritän nyt painotukset jotenkin saada niin, että teillä olisi ihan samalla tavalla kuormitusta kuin on näillä projektilaisilla, koska siellä tulee aika paljon sellaista. Haasteita on noissa projekteissa juuri se, että kommunikointi ja tiimissä toimiminen, niin se on se haaste, joka varmasti tulee. Yksilösuorituksessa on helppo tehdä sitä niin kuin omassa rauhassa, mutta sitten jos jää jumiin, niin on hankala kysyä suoraan, paitsi että nyt on ohjaus sitä varten. Ja tuolla kanavalla pitää kysyä ja keskustella. Te teette muuten samaa projektia sitten kuin tämä projektiryhmäkin, että varmasti tiedätte. Ja ykköset tekee samaa projektia, niin te olette kuule kaikki 200 kohta hyvin selvillä, mitä te kaikki teette. Mutta se tässä on tavoite. Me yritetään kääntää tätä JAMKin niin OPSI-mallia sellaiseen malliin, että teistä tulisi erittäin kovia projektiosaajia kaikista tulevaisuudessa. Niin meillä nyt yritetään tehdä tähän tällainen pohjatyö. Tämä kurssi on ollut aika hyvä sellainen ohjuri, mutta tässä on ollut se ero, että tämä kurssi on ollut yleensä vain ohjelmistopuolella ja muilla niin kursseilla, siis kyberillä ja verkkotekniikalla, medialla kyllä on, mutta muilla ei ole ollut tällaista projektia, niin se on tehnyt sen hankalaksi, että siinä kun ruvetaan tekemään yhdessä töitä, niin siellä on muut sitten ollut helisemässä, eli ohjelmistopuolen projektiosaaminen yleensä on se, millä me on sitten pystytty heittämään näitä vimmalappeja ja kaikkea kunnolla ja hyviin tuloksiin saatu. Lisää kysymyksiä. Pistäkää vaan vaikka chattikanavaa, jos ei uskalla ääntä pitää, mutta mielemmin äänellä, niin tästä tulee vähän dialogia. Onko mitään asioita, mitä haluatte tietää? Onko joku, joka haluaisi lähteä siihen päiväprojektiin mukaan, vai haluatteko tehdä yksilöinä kaikki? Onko joku tässä, voi sen verran vinkata, että jos tuntuu siltä, että haluaisi mennä siihen, niin joo. Joo, mä näytän tuosta, niin täällä on olemassa tämä dokumenttipohjat. Tässä 09 alta löytyy, täällä on esimerkiksi niin henkilökohtainen oppimisraportti. Niin tässä on esimerkiksi tollainen, niin tätä voisi käyttää pohjana. 100 tuntia on siinä niin kuin se tarina, että se käyt läpi vaikka viikoittaista työskentelyä yrityksessä, mutta nyt pitää muistaa se, että jos on olemassa harjoittelutilanne, että sulla on harjoittelusopimus tai joku vastaava, sä kirjaat harjoittelupisteitä, niin tätä varten pitää pysäyttää se pistekertymä niin sanotusti, että tämä 100 tuntia, mikä tähänkin pitää työtä tehdä, niin se pitää raportoida ihan sillä tavalla, että ne ei ole tuplana. Ei ole tarkoitus kerätä ylimääräisiä opintopisteitä siitä, vaan kun siellä on harjoittelu käynnissä, niin poistatte harjoitteluraportista vaikka sen 100 tuntia sitten pois. Mä itse olen tarkastamassa niitä harjoitteluraportteja, että mä vielä seuraan sitten pahimmillaan sitä, että kannattaa nyt miettiä, ettei yritä vedättää, vaan tekee reilusti, mutta siinä vaiheessa, jos niin kun se on jos tähän normaalia työtä eikä välttämättä harjoitteluja tarvita enää, niin täällä raportin laatiminen, tekeminen ja kirjaaminen on ihan paikallaan. Sitten jokainen projekti kirjoittaa loppuraportin, teidän kohdalla se ei ole pakollinen, mutta täällä on tällainen, niin kun, jonka jokainen projektiryhmä palauttaa, se ei kuulu teille. Ja sitten niin, tässä on niin kun se asia, että projektiryhmä tekee rinnalla tosiaan koko kevään ajan noin 14 viikkoa töitä, ja te teette vapaassa muodostelmassa, mutta teidän kannalta ehkä mielenkiintoisin on tämä loppuseminaari. Tämä tulee sinne huhtikuun loppupuolelle, päivämäärä vielä ei aivan tarkka, mutta tiistaisin joka tapauksessa se on melko varmasti 26. päivä, tai se 5. päivä. Ja pidetään loppuseminaari, missä jokainen tiimi esittelee sen tekemänsä tuotoksen. Ja siihen on tarkoitus kutsua kaikki mahdolliset opiskelijat plus sitten niin yritysten edustajat, mahdolliset kesätyöpaikkojen tarjoajat, niin kuuntelemaan nämä esitykset läpi ja toimimaan siinä sitten aktiivisesti. Eli teille se on ihan paikka, mihin teidän kannattaisi kyllä sitten kanssa tulla mukaan. Eli siinä vähän yritetään saada aikaan sellainen, että meillä on projektitoiminnan tuloksia esittelyssä ja samalla yritykset voi siitä etsiä kesäharjoittelijoita.
Eli tämä projektiryhmät on tässä niin kuin liidissä sen kanssa, että he tekevät sellaista yhteisponnistusta, mutta samalla sitten kaikki yksilösuorittajatkin tulee samaan tapahtumaan mukaan ja yritetään sitten saada sellainen kunnon hässäkkä päälle. Ja se on nyt ollut jo aika hyvä rekrytointitapahtuma viimeisen 2-3 vuotta. Tässä on tavoitteena saada teille ovet auki projekti työskentelyyn. Jos asiat on tuttuja, niin siinä vaiheessa ei tässä välttämättä mitään uutta ole, mutta taas niille, jotka ei koskaan näitä asioita tehnyt, niin perusteet tässä pyritään nyt antamaan, että päästään sitten vaikka ensi syksyllä tekemään paremmin sitten yhdessä töitä. Tässä tilanteessa ollaan nyt tosiaan näin, että me ollaan tämän koronan kannalta aika hankalassa välikädessä, mutta ei minun mielestä tämä ei ole hankala. Tämä on nyt vain se, että kun yksilöinen tekee, niin se on sitten omalla vastuulla ryhmässä se, että ollaan yhdessä vastuullisia, tulee haasteeksi, mutta katsotaan miten käy. Hei, Joo. Meinasin kysästä, kun aikataulusta tai tuosta huhtikuusta ei eksameista puhunut, mutta onko meillä nyt sitten mitään, niin jos suunnittelee omia juttuja, niin tavallaan etenemistä estettä voisi tekemään vaikka... Vähän rapisee, onko se tuulessa, vähän ottaa rahinaa sen verran? Joo, käytän ajan hyväkseni ja lenkkeilen samalla, niin, Joo. sitä, että onko mitään estettä niin ruveta heti täysin jo hommia, jos omat aikataulut? Ei muuta kuin paukuttamaan. Ja mä näytän nyt... aikataulua. Ei, siellä on käytännössä vapaa vauhti. Se, että jos siellä on joku harjoitustehtävän kohdalla, mä en ole jotain aktivoinut, jotain juttua päälle, mitä sitten tulee, niin teidän pitää vaan vinkata mulle, että mä sitten katson, että että sun kohdalla on joku asia jäänyt tekemättä, niin kuin sanotaan. Se ei tarkoita nyt sitä, että se nyt pysäyttäisi sut täysin, vaan se, että sä saat lähteä heti. CT1 käyntiin, CT2 käyntiin. Ja mä näytän nyt, muuten se oli hyvä, kun kysyit, koska sen takia mä helpottaa, kun mä itsekin aina hahmotan, mitä pitää muistaa. Eli täällä on nyt tällainen niin esittely, kun mä otan tuon pääsivun auki, niin täältä löytyy, odotas nyt, itsenäisen opiskelijan alkutoimet. Niin tämä on se teidän niin kuin tehtävä, mitä mä tänään pistin nämä paikalleen. Katokaa toi ilmoittautuminen yksilösuorittajaksi. Eli mä nyt oletan, että ne kaikki, jotka nyt on tässä paikalla ja kokee, että mä lähden tekemään sitä, niin käykää mahdollisimman nopeasti tämä läpi ja tehkää tämä ilmoittautuminen. Ja se tarkoittaa, että teille sitten automaattisesti ilmestyy tuollainen harjoitusrata sinne GitLabiin. Ja se on se teidän projekti OPF-kehikko, se tulee itsestään sinne, se on nyt automatiikkaa takana. Että me ollaan niin tavoite se, että teidän ei tarvitse itse pystyttää mitään, vaan se harjoitusrata nousee. Ja sen jälkeen mä sitten kiinnitän siihen ne samanlaiset seurantatavat, kun mä olen keväälläkin käyty, jos olet ollut sen suunnittelutestauksessa. Mutta tämä itsenäisen opiskelijan alkutoimet on niin sellainen, mikä täytyy hoitaa ensin kuntoon. Sen jälkeen periaatteessa harjoitustehtäviin voi lähteä mukaan. Mutta mä haluan, että te ilmaisette olevanne suorittajia, niin te teetetään toimenpiteet, ja silloin mä saan teidät niin kuin kirjattua mun seurantasysteemiin, ja sen jälkeen mä rupean teitä tarkkailemaan ihan niin kuin suorittajina. Ne, jotka ei tätä vaihetta esimerkiksi tee, niin mä en mitään kiinnitä huomiota, mä lyön hylsyt vain lopussa, jos nyt näin karusti sanon. Niin se, että en jää sen enempää, teitä on niin paljon, että mä enemmän keskitynyt vain siihen, että joku tulee, joka haluaa oppia, niin hän tulee ja auta häntä. Jos me yritetään niin kaikkia sitten penkoa viime metreillä ylös, niin se on ihan mahdoton tehtävä. Minä en pysty siihen, ei pysty kukaan. Eli nyt kannattaa olla sen verran aktiivi, että aloittaa tekemisen ja jos jumittaa, niin tulee ohjauksia. Mutta jos osaa itsenäisesti tehdä, niin ei ohjauksena ole pakko osallistua. Mutta mä luen vetoa, niin sillä voi olla mullakin jotain epäjohdonmukaisuuksia jossain videossa. Mä puhun jostakin vanhemmasta jutusta. Älkää joka kohdassa miettikö, että miten se nyt tähän liittyy. Tuohon puhuu ihan paskaa tuolla. Niin se voi olla juuri niin, että se liittyy vanhaan. Mulla on tuolla varmaan 300 videota, joista mä en enää muista välttämättä, mitä mä missäkin sanon. Niin saattaa olla, että olen sanonut asiaa jo 3 kertaa, enkä vaan tiedä sitä. Mutta mun tavoite on tässä, että nyt ollaan menossa uusimmalla versiolla, niin mä joudun ajaa siihen kuitenkin uusia videoita. Niin siinä mielessä voi olla, että ne vanhoissa on todellakin vakavasti joku asia väärin, niin mä sitten toivon, että vinkkaatte minulle ja mä sitten yritän tehdä peliliikkeen korjata se mahdollisimman nopeasti.
Tämä itsenäisen opiskelijan alkutoimet on teille se nyt ehkä se ensimmäinen tehtävä. Laitan sen tuohon chattiin. Noin. Toi mahdollisimman vikkelästi vain teette pois, että saatte itsellenne mukaan. Jos ette tee, niin silloin te teette jo henkisesti sen valinnan ja jätätte sen niin kuin sitten, että ehkä en tee. Minua kiinnostaa se, että te tekisitte tämän pois ja saataisiin teidät seuraavalle levelille niin sanotusti. Mutta kysymyksiä lisää, muita. Mä tarkastan taas taulua, jos joku sinne jotakin tuikkaa. No niin. Mitä tarkoittaa? Ei, kun siihen saa liittäkää tuohon, niin tähän saa laittaa. Vastaus on nyt vähän sellainen, että tämä on taulultaan keskustelua, johdattaa hyvä kysymys. Eli tähän voi pistää niin kuin vastaus. Tuohan ei ollut tuohon liittynyt. Jos joku keksii ja haluaa vastata, niin pistää tuohon lapun. Älkää nyt hukatko, niin deletoiko. Enemmänkin vähän sellainen, että mä enemmänkin tässä vain toivon, että jos me löydän asioita, jotka herää niin kuin, ja tekisi mieli saada vähän lisätietoa, tai sieltä materiaalista puuttuu ihan selkeästi joku asia, niin mä voisin sitten niin kuin siihen reagoida. Se on mulla ehkä tässä se kiinnostuksen kohta. Joo. Joo, missä päin mä katson vaan, että kyllä tuo kokeen tekeminen etänä pitäisi olla niin kuin siinä mielessä. Mä en tiedä missä sä oot, mutta mä en niin kuin tässä vaiheessa vielä aktivoisi siitä mihinkään suuntaan. Se eksami on, se on kaikille reilu peli, mutta tässä korona-ajassa se ei ole reilu, se on selvä, sen mä ymmärrän hyvin. Mutta sitten paikkakunnat, jos olette niin kuin etänä jossain muualla tekemään, niin siinä on tosiaan tuo Exam Studio on auki aika monessa paikassa, ja se oli viime keväänä, se ei ollut maassa, nyt syksyllä se oli ensimmäisen kerran maassa tenttiä, ja sieltä tehdä se etänä, että voi olla, että pääsee lähempää tekemään, kun menee siinä lähipaikkakunnalla tekemään, ja se olette Jamkille tekemässä etäopintoja. Mutta sitten jos teitä rupeaa löytymään ihan selkeästi joku joukko, niin mä sitten järjestän sen kokeen kyllä. Kyllä me saadaan se tehtyä, mutta mä en niin kuin sitä. Siinä on aina se haaste, että sitten pitää järjestää se jotenkin samaan aikaan kaikkien kanssa samassa kellonistuessa. Tällä hetkellä tuntuu, että kaikki haluaa elää niin eri aikatauluissa, että se on aika jännä homma. Tämä korona on jollain tavalla vielä vahvistanut sen käsityksen, että kaikki haluaa mennä just silloin, kun on sopiva hetki. Mutta siihen palataan kyllä, että en mä niin kuin sano, että se on nyt ongelma, älkää sen kanssa hätääkö enemmän. Tehdään nyt harkat ensin, niin kyllä me tentit sitten saadaan kyllä hoidettua, mutta eksamin käyttö pitäisi onnistua monessa kohtaa jo paremmin. Muita kysymyksiä? Elikkä mä katson tuossa nyt karkeasti tuota hommaa, mitä siellä olisi vielä muita, mihin voisi ottaa ja muistuttaa. Eli se toimeksianto täällä kohtaa on vielä yllätys. Te ette näe sitä, koska mä oon jättänyt sen vielä niin kuin pois, mutta teille mä voin jotenkin kertoa, että se on se sama, mikä on tuolla CT 2070 niin kuin tuolla projektitoiminta- ja käytänteet-kurssilla. Eli se ykkösvuosikurssin tehtävänä on tehdä just tällainen projektiympäristön käyttöönotto ja muutamien dokumenttien päivitys. Eli opiskellaan, jos aiemmin te opiskelitte sitä ohjelmistosuunnittelua ja testauskurssia, niin nyt mä oon siirtänyt sen fokuksen siihen, että nyt opiskellaan projektin liikkeelle laittamiseen tarvittavien dokumenttien muokkausta. Ja se on vähän niin kuin sellainen yleisgeneerisempi projektin liikkeelle lähtö. Siinä on ihan samalla tavalla tekemistä. Mutta se painopiste on sitä varten, että ensi vuonna kakkosella tässä vaiheessa niin käynnistyy, olisiko se nyt sitten maaliskuusta, Future Factory 10 opintopisteen projektitoimintakurssi. Ja tuo ykkösten niin projektitoiminnan kurssi on sitä varten johdanto sille, että seuraavalla kakkosvuodella voitaisiin tehdä sitä projektia ilman, että opetellaan projektiasioita siellä projektissa liikaa. Eli teidän kohdalla on nyt se paino vielä niin, että projektiopinnot tehdään tässä projektin yhteydessä. Ja tämä OPSien välinen ero on sellainen, että älkää nyt tosiaankaan nyt ajatelko, että mä tarkoituksella sekoitan teitä, vaan
idea on se, että siellä ykkösille on jo sitä materiaalia sellaista, mikä teille sopii suoraan, eikä se ole sillä tavalla väärässä paikassa, vaan se vaan nyt on sinne viedään ja ehkä tulevaisuudessa itse voitte katsoa samaa matskua, me täydennetään sitä ja sitten parannellaan sitä materiaalia, koska se on seuraavaksi 5 vuotta voimassa. Tämä loppuu tähän kevääseen. Ja mä en voi tähän tehdä enempää niin kuin sitä muokkausta. Mä luulen, että se on kaikkien kannalta win-win. Vielä kysymyksiä saa esittää. Mä tässä mietin nyt sitä, että joku voisi käydä katsomassa muuten sitä, pääsettekö te siihen, niin Moodle nyt vahingossa. Eli täällä on olemassa tämä harjoitustehtävä, palautettavat harjoitustehtävät, niin tuossa on toi Moodle-tilan linkki, ja sitten niin mä haluaisin kuulla, että saako joku sen linkin auki, niin katsotaan, mä vaan kaivaa sen avaimen, niin onko se mahdollista tuosta avata? Sanokaa, mitä tapahtuu. Eli täältä 08 palautettavat harjoitustehtävät Moodle-tila. Joo, mä annan sen avaimen tästä nyt kokeeksi, niin katsotaan, että saadaanko me se auki. Joo, se on tossa noin, eli nyt mä pudotan tuohon chattikanavaan. Mä haluan nähdä, että pääsette siihen, niin mä yritin nyt tuohon upottaa tuohon etusivulle sitä suoraan. Koittakaa tuolla avaamella, pääsette sisään. Joo, eli siinä on se avain. Mä voin sitä myöhemmin viljellä uudestaan sitten, kun porukat vain hoksaa. Tässä kohtaa teillä ei ole vielä mitään hätää muuta kuin, että mä näytän nyt sitä Moodle-tilaa, vaikka tässä sen verran, niin päästään sen kanssa tutuksi. Eli kuten sanoin, niin tämä Moodle-tila on mulle nyt vähän niin kuin riesa, mutta ei kuitenkaan. Eli kurssin kuvaussivustalla, siellä ei ole mitään muuta kuin tämä sama löpinä, mitä Pepistä tipahtaa. Mutta täällä on tämä harjoitustehtävien palautuskansio. Eli CT1, 2, PT1, 74. Nämä on nyt tässä näin, niin kuin, jos niissä on jotakin niin kuin huomaatte, niin vähän päin seiniin, niin mä korjaan niitä tässä pitkin kevättä ja pistän niitä linjaan, että jos nyt näyttää, että mä oon unohtanut jotain, niin se on ihan suuri mahdollisuus. Se on niin monta muutosta käynnissä päällekkäin, että mä en edes päälle yhtään. Mä myönnän heti, että mä voin olla täysin niin kuin unohtanut jonkun kohdan. Mutta tässä nyt ollaan tehty niin monta muutosta tietojärjestelmien kohdalla, että mä itsekin tässä mietin, että mä yritän saada teidät suoraan näihin uusimpiin systeemeihin, että mä en käytä Optimaa enkä mitään vanhoja virityksiä enää yhtään, jos on mahdollista. Että päästään näillä eteenpäin, ja näissä saattaa olla mullakin vähän kysymysmerkki, että osaanko käyttää oikein. Jos ei muuta tässä kohtaa, niin mä luulen, että mä voisin panna tuon tallennuksen nyt pois, ja sitten voi jäädä vielä hetkeksi tähän kanavalle juttelemaan. Mä olen tässä niin kauan, kun teillä on jotain kysymyksiä. Mä en nyt keksi äkkiseltään mitään muuta kuin sen, mitä mun pitäisi nyt vielä sanoa. Ehkä se, että muistakaa, teille tulee arvosanat TTOS 0800 ja TTOS 0900 erikseen, eli ne arvioidaan omina kursseinaan. Kuten myös projektilaisilla, mutta projektilaisilla tuo 800-osio arvioidaan sen projektin pohjalta. 900 tulee ihan samasta kokeesta kuin teidän. Eli tässä on nyt tällainen pieni sävyero, mutta periaatteessa pitäisi olla niin kuin, minä näen sen niin kuin yhtenäisenä suorituksen, että ei tule saan oloa, että toiset pääsi helpommalle. Se on niin kuin tarkoitus tässä blokata, että kaikki saa yhtä kovaa hikoilla. Hyvän asian puolesta sinänsä. Joo, mä pistän nyt tuon tallennuksen pois. Hyvää iltapäivän jatkoa. Jääkää kanavalle, jos haluatte vielä juttua.